Palaan tähän aluksi. Eli japanin kirja tarinan kerronta. Ja mä olen Petteri Uusto. Hei kaikille. Ja tsundereista oli puhe. Ja mut mä en tosiaan oo puhumassa täällä siitä, että miten tää tietokanta-ajattelu tai TV-tropes-ajattelu tai tällainen sanojen keksiminen konsepteille. Vaan mä oon puhumassa siitä, miten hivenen samalla tavalla siihen, millaisia teoksia tehdään, vaikuttaa japanin kieli itsessä. Tai siis miten japanin kieli itsessään vaikuttaa siihen, millaisia teoksia tehdään. Vaikka kaikki tällainen otaku-kielen käyttö jätettäisiinkin pois, niin kuin tsundaret ja tällaiset. Koska jokaiselle varmaan on joskus animen ja mangan parissa tullut sellainen olo, että eipä olisi voinut kuvitellakaan näkevänsä tällaista keskustelua jossain länsimaisessa teoksessa. Koska keskustelu käy oikeastaan järkeen ainoastaan japaniksi. Ja koska hahmojen väliset keskustelut vaikuttaa hyvinkin paljon siihen, että millaisia asioita sarjassa itsessään tapahtuu ja mitä hahmot konkreettisesti tekee, niin tästä seuraa, että japanin kielen erityispiirteet vaikuttaa itsessään siihen, miten tarinoita kerrotaan. Ja koska käännöksessä jää aina nyansseja matkan varrelle, tämä saattaa johtaa siihen vaikutelmaan, että japanilainen tarinan kerronta tai japanilaiset kirjoitustyylit on itse asiassa huonompia ja tylsempiä kuin mitä ne onkaan. Mä ajattelin keskittyä tässä kolmeen tärkeimpään kategoriaan, jossa tämä näkyy. Ne on minä ja sinä pronominit ja puhuttelupäätteet, ja sitten on fraasit ja muut puhettavat, ja sitten lopuksi lyhyesti pelkästään kirjoitetussa tekstissä mahdollinen kikkailu. Aloitetaan niillä asioilla, jotka on varmaan kaikille tutuimpia, eli nämä tässä. Pronomit ja puhuttelupäätteet. Kuten kaikki varmaan niistä mitään tietävä arvaakin, niillä pystyy välittämään hyvin paljon informaatiota hyvin pienessä tilassa. Lähdetään liikkeelle hyvinkin konkreettisen esimerkin. My Hero Academiassa, joka tässä esiintyy parhaillaan teokkarissa, meillä on tällainen rillipäähahmo nimeltä Iida-kun, joka käyttää puhuessaan itsestään minä-pronominia ore. Sitten eräänä päivänä pian koulun alkamisen jälkeen hän lipsahtaa kasuaalissa keskustelussa ja käyttääkin vahingossa minä-pronominia bo. Tästä toinen hahmo sitten arvaa, että Iida on itse asiassa koko ikänsä käyttänyt tällaista poikamaista boku-pronominia, mutta on nyt päättänyt muuttaa imagoaan tarkoituksellisesti aloitettua lukion ja saatuaan uusia luokkakavereita. Ja on siksi alkanut käyttää tätä karskimpaa ore-pronominia. Koska mitä vanhemmaksi kasvaa, niin sitä lapsellinen boku alkaa kuulostaa. Itse asiassa näin ei kuitenkaan dialogissa missään vaiheessa sanota, vaan tämä kaikki jää puhtaan implikaation asteelle. Koska varsinainen repliikki, joka tästä seuraa, on se, että Iida kun taitat olla oikeasti boccia. Ja Iida vähän nolostuu ja sanoo, että joo, kyllä, mun perhe itse asiassa on aika rikas tosiaan. Ja tämä sana boccian tässä tosiaan on sana, jota palvelusväki käyttää puhutellessaan talon nuorta herraa, eli työnantajansa poikaa. Se on siis osapuilleen nuori herra, mutta substantiivina käytettynä rikas poika. Ja tässä meillä on älyttömän paljon informaatiota välitetty hyvinkin pienessä tilassa. Ja ne kaikki on tungettu näihin kolmeen sanaan, boku, ore ja boccian. Ja ymmärtääkseen tämän kohtauksen katsojan on ymmärrettävä hyvinkin paljon asioita. Ensinnäkin se, että on olemassa useampia tapoja sanoa minä, se, että erilaiset ihmiset käyttää erilaisia minä-pronomineja, ja lisäksi se, että on olemassa rikkaita ihmisiä, jotka puhuu eri tavalla kuin muut. Nykyäänhän animessa ei ole enää minkäänlaisia käännöshuomautuksia, tosin kuin kymmenisen vuotta sitten. Nykyään eletään liberaalien käännösten aikaa. Kauan sitten vuonna 2007 Konata sanoi kaveriaan Kagamiya tsundereksi ja testityksessä oli käännetty bipolar, kaksinapainen. Käännösryhmä oli muistaakseni AFK. Tähän aikaan tätä pidettiin todella kummallisena ja kenties jopa trollaavana käännöksenä.
Tähän aikaan jopa näinkin lievä lokalisaatio sai päitä kääntymään, ja mä muistan, että siitä puhuttiin aika paljonkin. Mutta sitten tullaan siihen, että miten spesifejä asioita katsojan tai lukijan voi odottaakaan tietävän. Kun Cabanerissa nämä tyypit kohottaa nyrkkinsä ilmaan ja huutaa taisteluhuutona Rokkon Shoujo, niin mitä se tarkoittaa kontekstissa? Sehän tarkoittaa siis kuuden aistin puhdistamista, eli jonkun sortin uuden lehden kääntämistä. Mutta vaikka tämän tietäisi, niin sen merkitys tässä kontekstissa saattaa jäädä vähän hämääksi. Ihan yhtä hyvin siitä olisi voitu huutaa banzai tai jotain. Samanlainen fiilis saattoi tulla, kun katsoi tätä Prince of Stridea tuossa viime kaudella, kun siinä oli tämä yksi opettaja, jonka juttu oli se, että se niin kuin aina parin minuutin välein niin kuin lateli jotain tällaisia samanlaisia neljän kanjin niin kuin mietelauseita, jotka välillä liittyy aiheeseen ja välillä ei. Nykyään vaan pitää tietää, koska mitään tällaisia asioita ei enää nykyään selitetä, koska animessa ei ole enää nykyään käännöshuomautuksia edes fanikäännösten puolella, paitsi siellä langassa tietysti. Mutta palataan takaisin tähän äskeiseen Hero Academia-esimerkkiin. Tämä viimeinen kohta tässä on etenkin suomalaisille vähän haastava, koska meillähän täällä ei ole totuttu siihen, että rikkaat ihmiset puhuis ollenkaan suomea. Ne on aina puhuneet ruottia tai venäjää tai jotain, joten ei ole olemassa yläluokkaista tapaa puhua suomea. Oletteko miettineet tätä koskaan? One Piecen suomennoksessa tämä on ratkaistu sillä, että yläluokkaisten hahmojen puheeseen on ripoteltu ruottalaisia O-kirjaimia. Mikä on ratkaisu, joka kertoo siitä, että suomen kieli on tässä suhteessa kenties hieman rajoittunut. Tämän nimenomaisen kohtauksen kääntäminen etenkin englanniksi on äärimmäisen haastavaa, koska englannissa on hyvin rajallisesti minä-pronomineja. Siksi tässä englanninkielinen kääntäjä onkin päättänyt, että minä-sanan sijaan ihmetelläänkin itse asiassa jotain ihan muuta sanaa, koska ei ole oikein muuta tapaa sanoa minä kuin I. Tai no ehkä me, mutta siinäpä sitten onkin. Suomeksentään pystyy periaatteessa vaihtamaan minän, meikän tai nään välillä. Teoreettisesti jopa kirjoittaa dialogia niin, että hahmo itse ei missään vaiheessa käytä minkään sortin ensimmäisen persoonan pronomini, vaan puhuu esimerkiksi tyyliin söin leipää tai menin sinne. Puhekielisyyksissä on toki se ongelma, että niitä suomeksi käännösviihteessä ei ole yleensä ollut tapana käyttää. Esimerkiksi Disney-käännöksissä sanaa mä käyttävät lähinnä Musta Pekka ja Hessu Hopo. Kyseessä on siis vähän niin kuin alatyylinen tapa puhua rikolliset tai köyhät ihmiset tai huonosti koulutetut tai sekä että. Dragon Ballissa kanoninen esimerkki on tietysti Son Goku, jonka ore ja ora pronominit on käännetty meikäksi ja määksi. Vähän tilanteesta riippuen. Mutta tässäkin tapauksessa kyseessä on luonnon lapsi ja näin edespäin. Suomessa ne joka tapauksessa pystyy tekemään. Englanniksi taas ainoa vaihtoehto on käyttää jonkun sortin puhekielisyyttä, murretta, ja niihin sisältyy aina riski siitä, että ne saatetaan ymmärtää jollain tavalla maalaismaisiksi, niin kuin esimerkiksi tässä, jossa juntit tulee maalta ja puhuu landepaukkutyyliin. Tässä pointti kuitenkin oli se, että vaikka periaatteessa olisikin mahdollista kirjoittaa suomeksi ja englanniksikin kohtaus, jossa hahmo, joka käyttää aina itsestään sanaa mä, lipsauttaa vahingossa sanan minä, ja että muut arvaisivatkin tästä, että taidat olla rikas poika, se olisi kyllä aika contrived, mutta periaatteessa se olisi mahdollista, niin se ei tuntuisi yhtään luonnolliselta, vaan enemmänkin hyvinkin pakotetulta. Toisin sanoen, tämän My Hero Academia-kohtauksen, ruokapöytäkeskustelun, olemassaolo on itsessään riippuvaista japanin kielestä ja kulttuurista, mikä on vähän niin kuin tämä kantava teema tässä mun luennossa, ja mä voisin sanoa sitä melkein joka väliin tässä.
Eli mä en aina käytä tässä nyt ihan kaikkia näitä pronomineja ja puhuttelupäätteitä läpi, koska kuten sanottu, ne on varmaan kaikkein tutuin aihe tässä vähän kaikille. Ja ne toisaalta ei ole mikään varsinainen pihvi tässä luennossa. Mutta tässä kuitenkin pari nopeata esimerkkiä siitä, miten niitä pystyy fiktiossa hyvinkin nopeasti välittämään informaatiota. Sansa Shenyou-sarjassa päähenkilö Jouko tuossa keskellä käyttää minä-pronominia watakushi, joka on äärimmäisen muodollinen muoto neutraalista minä-pronominista watashi. Ja aivan saman tapaan kuin edellisessäkin esimerkiksi tämä kieli yläluokkaisesta puhetyylistä ja taustasta. Jouko tässä on kasvanut rikkaassa perheessä, ja vaikka perheen rahat onkin menneet, niin hän käyttää edelleen sitä minä-sanaa, mihin on tottunut. Watakushi on äärimmäisen muodollinen sana, ja jokainen, joka käyttää sitä, on takuvarmasti hieno neiti. Se on myös feminiininen sana. Nämä sen kaverit tässä sitten käyttää minä-sanon, joka neutraali watashia, tai sen puhekielisempää muotoa atashi. Tätä sanaa on mahdollista lyhentää vielä lisääkin. Muoto on atai, joka on vielä puhekielisempi, mutta alkaa jo antaa puhujastaan vähän sivistymättömän ja tyhmän kuvan. Sitten on puhuttelupäätteet. Chanit, kunit, samat. Kaikki tietää näin. Joten mä otan niistä vaan tämän yhden esimerkin. Kun on pääte, jolla yleensä puhutellaan poikia, jotka on itseään nuorempia. Ja kun mies puhuttelee naispuolista ihmistä kuniksi, sakurakun tai jotain esimerkiksi, se implikoi muodollista ylennysasemaa, jolla puhuttelee esimerkiksi opettajat oppilaitaan tai pomot nuorempia alaisia. Minamike-sarjassa nämä hahmot katsoo toisinaan sellaista TV-sarjaa kuin Sensei tuon Ninomiakun, josta meille näyttää aina vain muutama sekunnin vilahduksia. Jos ainoa lausut repliikit on se, että Ninomia huutaa Sensei ja Ninomiakun, ei kun Sensei huutaa Ninomiakun, joo, huutaa toista sun nimeä siinä. Mitään muuta meille tästä sarjasta ei oikeastaan kerrota ja siitä näytetään aina vain muutaman sekunnin pätkiä. Mutta pelkästään siitä, että tätä jäbää sanotaan senseiksi ja että se puhuttelee kouluikäistä tyttöä kuniksi, me voidaan päätellä, että tässä on kyseessä opettajan ja oppilaan välinen romanssi. Niin paljon informaatiota niin pienessä tilassa. Sitten meillä on erilaisia toisen persoonan pronomineja, joilla voidaan puhutella enemmän tai vähemmän kohteliaasti muita ihmisiä. On anata, joka on hyvinkin tuttavallinen ja hellittelevä. Ja sitten on se normaali kimi. Ja sitten on niitä epäkohteliaita, joita yleensä huudetaan ja syljeskellään. Niin kuin teme ja omae ja kisama, joihin yleensä sitten englanniksi käännettäessä liitetään sellainen joku sinä senkin tyylinen homma. Toisen persoonan pronominit on helpompia kääntää nyanssien kanssa kuin minä-sanat, koska niihin on helppo lisätä jotain oheen. Esimerkiksi Danganronpassa, Monokuma tässä, puhuttelee muita hahmoja, oppilaita, säännönmukaisesti omae-sanaa käyttäen, joka on käännetty yleensä englanniksi you bastards, jotta tulisi selväksi, että miten epäkohteliasta tämä puhuminen on. Sitten on sitten sellaisia minä-pronomineja, joihin törmää lähinnä fiktiossa, niin kuin waga ja wagahai ja oresama, joita käyttää lähinnä demonilordit ja pahuuden ruhtinaat ja sellaiset. Esimerkiksi Bowser muistaakseni sanoo wagahai tuosta supervarjosta. Yksi hahmo, joka sanoo waga, on Konosuban Megumin tässä, joka käyttää sitä korostaakseen dramaattisuuttaan ja sitä, että on synkkien voimien palvelija. Sitten meillä on tämä sarja Netoge no Yome wa Onnanoko Janai Tomotta, jossa on tämä yksi tyttö nimeltä Akane, joka koulussa normielämässä
teeskentelee hyvinkin normaalia ihmistä, joka ei halua identifikoitua mihinkään nörttijuttuihin, niin kuin tietokonepeleihin. Mutta pelin sisällä pelatessaan se kuitenkin vetää hyvinkin korostettu pahisroolia ja viittaa itsensä sanalla uresama, mikä on hyvin pompöösi ja naurettava, mutta se hänelle suotakoon. Virallisissa käännöksissä tämä on englanniksi my bad self, mikä ei ole erityisen elegantti ratkaisu, mutta minkäs teet? Tyhjää parempi. Sitten tietysti tulee esiin se, että miten näitä pystyy käyttämään tavallisuudesta poikkeavilla tavoilla. Koska näissä on olemassa ne sääntönsä, miten niitä kuuluisi käyttää. Ja kun säännöt on olemassa, niin tietysti niitä rikotaan myös. Voidaan esimerkiksi luoda omalaatuista hahmonrakennusta asettamalla kontekstiin, tai siis kontrastiin asioita keskenään. Tai me voidaan viestiä siitä, että minkä sortin aikakauteen tämä teos sijoittuu. Tai ylipäätään maailmanrakennuksesta, että kenties tulevaisuuden skifimaailmassa ei enää käytetä puhuttelupäätteitä ja pronomineja ja tämmöistä täsmälleen samalla tavalla kuin nykyään. Ja niin kuin tiedetään, niin historiallisesti myöskään ei tehty samalla lailla. The Ancient Magus Bridessa satoja vuosia vanha Elias Magi käyttää itsestään boku-pronomin, mikä kuulostaa vähän hassulta, koska se ei ole missään nimessä nuori poika. Mutta se korostaa tämän hahmon ylimaallisuutta. Samaa pronominia käyttää itsestään myös Madoka Magican Cube, joka ei myöskään puhuessaan muille ihmisille käytä kohteliaisuuspäätteet lainkaan, vaan se puhuu niin kuin vaan, että Madoka, tee jotain, mikä on epäkohteliasta, mutta Cube on alieni, joten se viestii siitä, kuinka alieni se on ja miten se ei ymmärrä tai välitä tällaisista normaalista sosiaalisista normeista. Ja sitten meillä on tietysti olemassa ne lukemattomat tyttöhahmot, jotka käyttää boku-pronominia, kuten vaikkapa Utena Tenjo tässä, joka muistaakseni jossain vaiheessa sanoi jopa, että boku wa onnada, eli minä olen nainen, käyttäen maskuliinista pronominia, tai no, poikamaista pronominia. Poikatytön konseptia fiktiossa korostaa se, että on olemassa korostettu maskuliinisia ja feminiinisia tapoja puhua, ja on olemassa sääntöjä, joita voi rikkoa. Ja mikäli kaikki puhuu sukupuolineutraalia kieltä, niin kuin me täällä Suomessa esimerkiksi, niin poika-tyttö-fiktiossa ei ole välttämättä niin kauhean iso konsepti, joka on ylipäätään olemassa, koska ei ole olemassa sosiaalisia normeja niin paljon, mitä voisi rikkoa. High School Fleet-sarjassa meillä on tämä Mi-chan, joka on ulkomaalainen, Saksasta tietysti. Ja koska se on oppinut kaiken japaninsa elokuvista, se käyttää minä-pronominia washi. Ne elokuvien näyttelijät on varmaan näyttäneet kaikki about tuolla vasemmalla olevan kategorian mukaisilta, koska washi on paitsi hyvin maskuliininen, myös hyvin vanhanaikainen pronomini. Toisin sanoen puhuessaan japania, Mi-chan kuulostaa vanhalta ukolta. Ja muut tytöt hihittelee sille, miten se on höpsyä. Ja sitten kun käydään keskustelu, jossa puhutaan, että miksi sä puhut itsestäsi niin kuin washi-pronominia käyttäen, niin Mi-chan nolostuu, koska se ei ole tajunnut, että se kuulostaa vanhalta ukolta. Ja englanninkielisessä käännöksessä, tai ylipäätään käännettäisiin tätä muille kielille, on tietystikin tanssittava tämän homman ympäri jotenkin, koska englanniksi on vain sana I. Animessa washi-pronominia käyttää säännönmukaisesti pelkästään vanhat miehet, koska niihin se yhdistetään. Mut kuten sanoin aikaisemmin, meillä on olemassa myös tämä historiallinen konteksti, joka pitää ottaa huomioon.
Esimerkiksi 1800-luvun alkuun sijoittuvassa elokuvassa Miss Hokusai. Päähenkilö OE, joka on nainen, käyttää itsestään pronominia ore, joka, kuten kaikki varmaan tietää, on rempseä ja maskuliininen. Moderni katsoja tekee tästä helposti oletuksen, että tässä nyt meillä on tällainen poikatyttö kautta vahva naishahmo kautta jotain, koska se käyttää itsestään maskuliinista pronominia. Mutta oikeastaan 1800-luvulla ore ei ollut erityisen maskuliininen sana, vaan sitä käytti naiset myös. Ja jos taas on katsonut sellaista 40-luvulle, muistaakseni, sijoittuvaa sarjaa kuin Joker Game tässä, niin siellä ylempiarvoiset upseerit puhuttelee alaisiaan ihan kasuaalisti sinä sanalla kisama, joka animessa noin muuten yleensä sitä näkee ainoastaan lähinnä huudettavan taistelukohtauksissa vihollisten kesken, kun haukutaan toisiaan. Ja yleensä se käännetään sinä senkin tai jotain vastaavaa. Tähän verrattuna esimerkiksi Gateissa, joka sijoittuu nykypäivään, näkyy vähän modernimpaa armeijakielen käyttöä, ja siellä käytetään enimmäkseen muodollista wagaa ja epähenkilökohtaista jibunia puhuttaessaan itsestään tai omasta joukko-osastostaan tai vastaavasta. Menneille vuosikymmenille, 50-luvulle lähinnä, sijoittuu myös Showa Genro Rakugo Shinju. Ja siellä näkyy hivenen saman tapaan kuin tässä Joker Gameissa, että miehet puhuttelee toisiaan kasuaalisti sanalla omae, joka oli siis se sana, mitä Danganronpassa Monokuma käyttää. Ja pari kertaa olen kuullut siellä käytettävän jopa sanaa omaessaan, mikä periaatteessa on vähän hassun kuulonen, koska siinä yhdistetään kohtelias puhetapa epäkohteliaaseen. Mutta menneinä vuosikymmeninä tämä ei ollut niin cut and dry, miten se nykyään on. Mistä me sitten tullaan kuinka paljon katsojan tulkinta vaikuttaa siihen, tai sanotaanko, miten paljon katsojan todennäköinen tulkinta vaikuttaa siihen, miten fiktiota kirjoitetaan. Koska se, miten ihmiset oikeasti puhuu ennen vanhaan, on eri asia kuin se, mitä ihmiset kuvittelee, että ihmiset ennen vanhaan puhui. Esimerkiksi sana wash. Se on nykyään vanhojen miesten käyttämä sana sen takia, että se oli ennen vanhaan nuorten miesten käyttämä sana, joka sitten meni vuodista ja nykyään ainoat, jotka sitä käyttää, on vanhat miehet. Vähän saman tapaan kuin nykyään vaikkapa Martta, etunimi, kuulostaa vanhan naisen nimeltä sen takia, että se oli 100 vuotta sitten älyttömän suosittu vauvanimi, mutta ei ole enää. Joten, jos animessa nuori mies sanoo washi, onko katsojan ensimmäinen oletus se, että tämä sarja sijoittuu menneisiin aikoihin? Vai että, hahaa, tämä nuori mies puhuu jostain syystä kuin vanha ukko? Sama oren kanssa. Selkeästikin Miss Hokusai-elokuvassa oli tehty se päätös, että mennään sillä realistisemmalla linjalla, että laitetaan naiset käyttämään ore-pronominia, vaikka se nykykatsojien suuhun kuulostaa vähän hassulta. Siinä missä näissä monissa muissa on vähän ehkä lievennetty, koska en ainakaan Joker Gameissa muista kauheasti nuorten miesten käyttäneen washi-pronomini. Vaikka sen pitäisi aikakausi huomioon ottaen olla uskottavaa. Ja tässä vaiheessa on tietysti hyvä mainita myös se, että siinä vaiheessa kun länsimaiset ihmiset tulee paikalle katsoa näitä teoksia ja tekee niistä omia tulkintojaan Wikipedia-artikkelien perusteella, niin väärien tulkintojen määrä ja todennäköisyys kasvaa eksponentiaalisesti. Esimerkiksi Kurokono Basket-fandomissa on mun käsittääkseni vuosia jatkunut kädenvääntö siitä, että onko joku hahmo kanonisesti transsukupuolinen sen takia, että se konkreettisten minä-pronominien sijaan käyttää jibun rakennetta puhuessaan itsestään. Ja tämä oli se
tämä asiallinen perustelu käsittääkseni. Ja me voidaan tästä sitten laajentaa eri suuntiin erilaisiin puhetapoihin. Esimerkiksi Prison Schoolissa meillä on tämä Gakuto, joka on nörtti. Tätä korostetaan meille katsojille ja lukijoille sillä, että hän puhuu stereotyyppisen nörttimäisesti. Ja japaniksi stereotyyppisen nörttimäinen tapa puhua on korostetun vanhanaikainen ja kohtelias tapa puhua. Täällä on kaikki ne dekosarut ja muut semmoiset niin vanhanaikaiset samurai-kohteliaisuushommelit. Ja tietysti myöskin siinä pronomini otaku, josta nörttiä tarkoittava sana otaku alun perin on lähtenyt. Ja se lähti aikoinaan siitä, että nämä nörtit siellä Akihabarassa puhu toisilleen kiusaantuneen vaivautuneesti, kun ne ei ole tottuneet puhumaan toisilleen kasvotusten, eikä ihan tienneet, että miten näistä asioista niin kuin kuuluisi tällai kohteliaasti puhua, vai kuuluisiko puhua kohteliaasti vai kasvallisesti vai miten. Ja pronomini otaku tarkoittaa kirjaimellisesti teidän taloutenne, toisin sanoen kun sitä käytetään, niin kuulostaa jatkuvasti siltä, kun puhuttaisiin, että mitäs mieltä teillä ollaan tämän kauden sarjoista, sen sijaan, että sanottaisiin suoraan, että mitäs mieltä sinä olet tämän kauden sarjoista. Mutta jos tämän kohteliaan puhettavan kääntää pelkästään niin kuin kohteliaaksi ja vanhanaikaiseksi tavaksi puhua, niin tuleeko siitä se fiilis länsimaiselle kuluttajalle kuin mitä japanilaiselle kuluttajille tulee? Et virallisessa käännöksessähän näin on tosiaan tehty, ja Gakuto siellä teitittelee ja käyttää vouta ja näin edespäin. Ja tätä samanlaista tekniikkaa näkee käytettävän hyvinkin paljon. Esimerkiksi tässä missä kaksi nörttiä puhuu toisilleen viikonloppusuunnitelmistaan. Mutta viestiikö se sitten sitä? Vai ei? No. Tämä on melkein sama juttu melkein minkä tahansa murteen kanssa. Jos on tarkoitus vain osoittaa, että kyseessä on maalta kotoisin oleva henkilö, kontrastissa kaupungista kotoisin oleviin henkilöihin, niin ongelma ei yleensä ole, tai se ei ole kauhean iso. Et meillä Himoto Umaru-chanissa esimerkiksi meillä on tämä Evina, tässä näin, joka on kotoisin jostain Landelta, ja se on kovasti tehnyt kaikkensa oppiakseen puhumaan korrektia kirjakieltä, yleiskieltä, toki on murretta. Mutta välillä se landemurre sieltä kuitenkin lipsahtaa läpi, etenkin kun innostutaan ja näin. Samanlaisia hahmoja, jotka yrittää peitellä murrettaan, on muun muassa Genshikenin Ogiue ja Haganain Kobato. Ja tässä tapauksessa tosiaan tällaiseksi miksi tahansa maalaismurteeksi kääntäminen toimii ihan jees, koska loppujen lopuksi tarkoitus on luoda vain kontrastia kaupungin ja maaseudun välillä. Mutta esimerkiksi Osakan murteeseen liittyy tiettyjä stereotypioita, tai Osakaan ja osakalaisiin länsijapanilaisiin. Et osakalaiset on räväköitä ja tykkää tulisesta ruuasta ja ei ujostele puhua rahasta. Tässä meillä on stereotyyppinen osakalainen killakillistä. Mutta välittyykö nämä stereotyyppiset käsitykset sitten, jos Osakan murteen kääntää Teksasin murteeksi tai Turun murteeksi tai joksikin? Koska ne on hyvinkin kulttuurisensitiivisiä asioita. Vai tuleeko siitä mahdollisesti jopa täysin päinvastaisia fiiliksi? Se on vaikea juttu. Sitten, kädet pystyy. Kuinka moni on joskus nähnyt anime- tai manga-hahmon sanovan älä sano tarpeettomia asioita tai älä päätä siitä yksinäsi? Aika paljon käsi näkyy. Tämä johtuu siitä, että japaniksi esimerkiksi tarpeettomien asioiden konsepti on fraasi, joten sen käyttäminen tuntuu luonnolliselta.
Ja vaikka tuossa aiemmin tuli sanottua, että nykyään eletään liberaalin kääntämisen aikaa, niin nykyäänkin tällaiset asiat on tapana kääntää suoraan, hyvinkin kirjaimellisesti. Vaikka ne onkin sellaisia asioita, joita kukaan ihminen ei esimerkiksi englanniksi sanoisi. Ja tällaisten fraasi-ilmausten olemassaolo johtaa siihen, että esimerkiksi tietynlaisia humoristisia kohtauksia, ihan tietynlaisia humoristisia kohtauksia, näkee animessa ja mangassa ihan älyttömästi. Ja sitten kun niitä pitää, niihin suhtautuu uutena asiana, niin saattaa tulla semmoinen fiilis, että se on hyvinkin tarpeettoman kliseistä. Esimerkiksi suomeksi ei tulisi mieleenkään kirjoittaa repliikkiä, jossa joku sanoo jotain, ja sitten sen jälkeen siitä jatkaa suoraan, ihan kuin muka koskaan sanoisin noin. Tai sitten sanoo jotain, ja sitten sen jälkeen sanoo, tai niin haluaisin sanoa, mutta valitettavasti nyt ei onnistu. Jälleen kerran tällaisia kohtauksia ei tulisi mieleenkään kirjoittaa esimerkiksi suomeksi, koska se ei vaan kuulosta luonnolliselta. Mut japaniksi näin vaan on tapana sanoa, joten näin sitten on. Mikä johtaa suoraan siihen, että minkä sortin esimerkiksi slapstick-kohtauksia on tapana tehdä. Ja minkälaisia sitä sitten näkee. Sen sijaan suomeksi onnistuu kyllä oikein hyvinkin puhua ihmisestä mainitsematta tämän sukupuolta. Animessa ja mangassahan suunnilleen joka toisessa sarjassa tehdään näin, että puhutaan vaikka jostain mystisestä hahmosta, jonka henkilöllisyyttä ei ole vielä lukijoille kerrottu. Ja, tai sitten vaikka mainitaan, että on olemassa joku tärkeä ihminen, tai Setsunahito tai Makokarnahito tai jotain. Tämä sitten jättää hyvinkin paljon tulkinnanvaraa. Esimerkiksi tässä Tanaka Kunis Always Listlessin kakkosjaksossa pojat luuli, että tällä tytöllä tässä on joku poika, josta se tykkää. Mutta oikeasti se puhukin vaan parhaasta kaveristaan, kun se sanoi, että se haluaa tehdä vaikutuksen johonkin. Jälleen kerran tässä englanninkielinen kääntäjä joutuu vähän kääntymään solmulle ilman, että se saisi säilytettyä tämän väärin käsityksen niin, että se kuulostaa uskottavalta. Ja tietysti sitten, jos kyse on esimerkiksi samaa sukupuolta olevasta ihmisestä, josta tykkää romanttisessa mielessä, niin japaniksi tai suomeksi tuntuu täysin luontevalta puhua siitä sukupuolta mainitsematta. Englanniksi taas pitää heti kättelyssä alkaa tanssimaan joidenkin they-pronominien kanssa tai ilmausten that person kanssa, mikä kiinnittää välittömästi huomiota siihen, että sukupuolta ei selvästikään haluta mainita tässä kohtaa, mikä ikään kuin spoilaa koko kohtauksen välittömästi. Tai ainakin se tuntuu luonnottomalta, jos ei spoilaa. Niin ikään yksi mieleen tuleva esimerkki on kans ko, jota voi käyttää paitsi lapsista, myös eläimistä. Esimerkiksi ilmauksessa anoko, joka voi tarkoittaa joko se lapsi, tai se eläin, tai se pieni asia, tai mikä lie. Mikä sitten johtaa helposti väärinkäsityksiin, niin kuin esimerkiksi High School Fleetissä tässä, jossa sanottiin, että uppoavassa laivassa on anoko vielä jäljellä, ja nämä pelastajat luuli, että kyseessä oli lapsi, mutta sitten se olikin vaan kissanpentu. Aika helkkarin vastuutonta itse asiassa, että eivät tehneet tätä asiaa pelastajille selviksi, niin nämä etsi sieltä lasta, mutta tämä tyty meni sinne ja melkein kuoli. Käännöksessä englanniksi se taisi olla small one, mikä on edelleen vähän väkisin väännetty ja välittömästi kiinnittää huomion siihen, että se ei taida nyt ihan lapsi olla, kun sitä ei suoraan sanottu, mikä poistaa kohtauksesta sellaista uskottavuuden ja jännitteen tuntua, kun tulevat juonenkäänteet näkee jo ennalta, vaikka niitä ei ole tarkoitus nähdä ennalta. Ja sitten päästään mun lempiasiaan, eli epästandardeihin kirjoitustapoihin. Sanaa ateji käytetään siitä, että kirjoitetaan yhtä, mutta tarkoitetaan toista.
Ja koska manga ja ranovet on perinteisesti ottaen hyvinkin vapaamuotoista ja epätaiteellista mediaa verrattuna esimerkiksi aikuisten oikeaan japanilaiseen kirjallisuuteen ja runouteen, niin niitä ei oikeastaan sido minkäänlaiset korrektit kielenkäytön tavat. Niin kuin kaikki varmaan tietää, niin Japanissa monia sanoja kirjoitetaan kanjeilla. Kaikilla kanjeilla on useita eri lukutapoja, ja vähintään silloin, kun niitä käytetään yhdyssanojen osana. Esimerkiksi vesi on normaalisti miisu tuossa ylhäällä, mutta sitten kun sitä käytetään sanan elohopea osana, yhdyssanana, lyödään siihen hopea perään, jolloin siitä tulee vesihopea, eli elohopea, se lausutaankin sui. Ja ensimmäistä kertaa kieleen perehtyvälle tämä saattaa kuulostaa täysin käsittämättömältä ajatukselta, jos niin kuin esimerkiksi tällainen Japanista mitään tietämättömälle sukulaiselle vaikka yrittää selittää tätä konseptia. Niin saattaa tuntua, niin kuin täysin käsittämättömältä ajatukselta, että joku sana voidaan kirjoittaa ja lausua kahdella eri tavalla, koska länsimainen ihminen on vaan tottunut siihen, että kirjoitetaan foneettisesti. Mä oon yleensä käyttänyt vertausta numeraaleihin. Miten tää numero tässä lausutaan? Huutakas jotain. Kaksi. Se voidaan lausua useammallakin eri tavalla, koska se on numeraali. Se voidaan lausua... Voidaan lausua kaksi tai kakkonen. Tai jos me lyödään siihen piste perään, niin se lausutaankin yhtäkkiä toinen. Ja meillä lännessä riidellään hyvinkin usein aika paljon siitä, että miten japanilaisten sarjojen nimet pitäisi kirjoittaa länsimaisella kirjaimella. Mutta yksi asia, josta mä en ole nähnyt kenenkään oikeastaan koskaan riitelevän, on tämä sarja. Rupan Sansei. Lupin the Third. Ketään ei oikeastaan kiinnosta, että kirjoitetaanko se tällä tavalla, vai tolla tavalla, vai tuolla kolmannella tavalla, koska ne kuitenkin lausutaan kaikki täsmälleen samalla lailla. Lupin the Third. Koska kyseessä on numeraali. Ja Japanissahan melkein kaikki sama toimii tällä lailla, kuten numeraalit. Mutta koska nuormat ei osaa lukea vaikeita sanoja, niin suuressa osassa mangaa meillä lukee furiganaksi kutsuttu pieni oheisteksti siinä vieressä, joka kertoo, että miten sana kuuluu lukea ja lausua. Mutta toisinaan lukuohje ja kansit ei kuitenkaan vastaa toisiaan tai implikoi tarkoituksella jotain vähän eri suuntaan, mistä me käytetään sitä termiä ateji. Hyvä esimerkki tästä on tässä näin Tsubasa Reservoir Chroniclessa, jossa sanotaan, että Sakuralta on viety muistot. Tässä näin. Kanjei lukee kioku, eli muistot. Mutta sen viereen onkin sitten kirjoitettu furikanalla kokoro, eli sydän tai sielu tai persoonallisuus tai jotain siihen suuntaan. Toisin sanoen tässä on tarkoituksella koplattu vähän samansuuntaista, kaksi vähän samansuuntaista sanaa vierekkäin, jotta voitaisiin implikoida hyvinkin yksinkertaisesti, että viemällä muistot Sakuralta on viety myös persoonallisuus tai sielu tai sellaista. Ja toisinaan näkee, että fanikääntäjät yrittää ottaa tämän sivumerkityksen mukaan myöskin käännökseen. Tässä meillä on esimerkki Tokyo Ghoulista esimerkiksi, jossa on juurikin se aiemmin mainittu tärkeä ihminen, eli Taisetsuna Hito. Mutta sitten tuossa vieressä pienellä lukee sisko, eli he ovat, tai Kuronan tärkeä henkilö, suluissa sisko. Ja tällä lailla voidaan sisällyttää hyvinkin paljon tietoa pieneen tilaan. Tai sitten voidaan alkaa leikkimään ja keksimään jotain kokonaan oheismerkityksiä tai näin edespäin.
kovin paljon fanikäännöksissäkään ei tätä kuitenkaan käytetä, koska se näyttää aika helkkarin mahdottomalta lukea länsimaisilla kirjaimilla. Yleensä se pitää vääntää jotenkin eri tavalla. Te ette varmaan näe lukea tuosta, mutta tuossa lukee bitch ja siinä sitten se on avattu black dog, eli musta koira. Ja sitten tässä on alempana lukee Donato, eli hahmon nime, ja sitten siinä ohessa on selitetty pappi. Ja joitain teorioita mä oon nähnyt, että etenkin mangassa, koska sitä julkaistaan lehdissä lukuina, niin näin tykätään tehdä sen takia, että jos sä et ole lukenut ihan joka lukua, niin sä pystyt siitä huolimatta saamaan näistä ateji-merkityksistä jonkun sortin taustainfoa ilman, että sitä pitää niin koko ajan olla selittämässä tai että koko ajan pitää olla lukemassa sitä boksia, että tapahtui viime numerossa. Mikä on varmasti hyvinkin totta. Mutta sitten sitä pystytään käyttämään tietysti hyvinkin toisilla tavoilla. Niin kuin Crest of the Stars Runaway-sarjassa, jonka 3 ekaa kirjaa ainakin toki jopa muistaakseni julkaisi englanniksi, niin Crest of the Starsissa, joka on skifi-sarja, niin siellähän käytetään tosiaan tätä omaa Baronhin kieltä, jossa on oma sanastonsa keksittynä. Ja tässä kirjasarjassa tämä on toteutettu sillä, että siellä seassa käytetään näitä baroninkielisiä sanoja, ihan siellä normaalin tekstin seassa, mutta sitten ne on selitetty japaniksi siihen viereen pienillä furikana teksteillä. Eli kun hahmo sanoo, että surgu, niin siinä vieressä lukee kahvi, joka on, no se ei tietenkään toimi millään tavalla länsimaisilla kirjaimilla kirjoitettuna, joten Tokyo Popin ratkaisu mun mielestä oli laittaa joka kirjan loppuun erikseen sanasto ja sitten piti niin kuin lukea sitä sormikirjanmerkkinä koko ajan katsoen, että mikä se surku nyt taas olikaan, mitä ne juotaisi. Runaway-sarjoissa tätä tosiaan käytetään hyvinkin paljon, mutta myös mangassa. Riippuen toki siitä, että mistä mangakasta on kyse. Clamp etenkin aikoinaan muistaakseni erityisesti erikoistui tähän. Siellä saattoi olla jotain, että kanji lukee höyhen ja furikana lukee sirpale, mikä implikoi sitä, että höyhenet on ne sirpaleet, jotka on hajonneet palasiksi maailmalle. Kaikkea tämmöistä. Tokyo Ghoulista puheen ollen, jos te olette joskus nähneet Tokyo Ghoulin nimen kirjoitettavan jossain Tokyo Ushu, niin se johtuu juurikin siitä, että tässä nimessä lukee Ushu. Tuossa noin, oikealla. Joka on käsittääkseni tekijän itse keksimä yhdyssana, joka koostuu syömisestä ja lajista. Eli se on itse keksitty yhdyssana, joka implikoi, että tässä on laji, joka syö jotain, tässä tapauksessa ihmisiin. Ja tämän jälkeen tässä alhaalla sitten lukee ääntämisohjeena Tokyo Guru, eli näitä gouleja ei missään vaiheessa tässä sarjassa sanota kushuiksi, vaan pelkästään gouleiksi, mutta sarjan nimi implikoi, että mitä tämä goul tässä tarkoittaa. Jolloin tästä tulee oma brändätty sanansa, joka on googlattavissa ja jonka käytöstä alkaa. Kaikille tulee hyvinkin pian mieleen pelkästään tämä sarja. Se on sellaista oman tontin merkkaamista. Ja tämä on tietystikin tällainen asia, mikä on mahdollista ainoastaan kirjoitetussa tekstissä. Ja sitten kun tehdään tällaisesta mangasta tai light novelista animea, niin pitää vaan mennä sen lausumistavan mukaan ja ne kaikki kanji-pelleilyt jää sinne sitten huomiotta. Ja niin kuin sanoin, niin tämä on tosiaan asia, jota etenkin runaway-sarjoissa ryöstöviljellään älyttömästi välillä ihan vaan sen takia, että pystyttäisiin luomaan sanoja, joilla on omia siistejä lukutapoja, mistä se on sitten vuotanut mangankin puolelle. Ja toisinaan tämä vaikeuttaa jopa vähän sitä, että mikä sarjan nimen kuuluisi oikeasti olla.
Mun lempiesimerkki tästä on Chivalry of a Failed Knight, eli Rakudai Kishino Cavalry, tässä näin. No, tämä Failed Knight tässä alussa, Rakudai Kishi, on hyvinkin yksiselitteinen. Mutta sitten meillä on tämä toinen sana tässä, joka normaalisti lausuttaisi Eijuutan, eli sankariteot. Mutta sitten siinä vieressä lukeekin katakanoilla Cavalry, eli Cavalry, mikä on yksiselitteisen väärin, koska hevosilla ei ole mitään tekemistä tämän sarjan kanssa. Eli tässä on käynyt ihan vaan niin, että kirjoittaja on yrittänyt kirjoittaa englanniksi chivalry, mutta osuus sanakirjassa väärään sanaan. Mutta kaikessa onneksi tämän sarjan nimi ei kuitenkaan ole The Cavalry of the Failed Knight, vaan paljon oikeammin Chivalry of a Failed Knight. Englanniksi siis. Tästä sarjasta löytyy muutenkin ihan älyttömästi tällaisia esimerkkejä, kun joka ikisellä tyypillä on oma lempinimi. Päähenkilön pikkusisko on, sillä on lempinimi, joka kirjoitetaan syvän meren jäänoita, lausutaan Lorelei ja kaikkea tämmöistä. Jokaisella on oma lempinimensä ja erikoishyökkäyksensä, ja niillä on kaikilla tämmöiset aika nolot kirjoitusasuhommelit. Niin, ja tosiaan päähenkilön titteli on Rakudai Kishi, mikä tuossa lukee tuossa vasemmalla, eli uuseri ritari, mutta siellä itse sarjassa, vaikkakaan ei tässä sarjan otsikossa, se lausutaan englanniksi worst one, eli surkein tapaus. Ja jos olette tuon animen kattonut, niin hän tosiaan huutaa siellä, että se on worst one. Mikä ei kuulosta yhtään järkeenkäyvältä, mikäli sä pelkästään saat siitä sen lausutun muodon, koska tää on kuitenkin kirjoitettu vähän niin kuin sillä lailla, että sulla olisi se lisäinfo sieltä jatkuvasti kirjoitetun tekstin muodossa. Mutta minkäs teet? Ja niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin Clampin sarjoista tätä tosiaan näkee myöskin paljon. Etenkin Cloverissa muistaakseni, joka oli tuo nelipokkarinen sarja, minkä teki silloin aikoinaan. Siinä oli tämä hieno esimerkki, jossa lukee kanjeilla aseen kutsumislaite, mutta ääntämisohje on modeemi. Eli se on laite, jolla internetistä kutsutaan, summonoidaan jonkun sortin aseita. Ja tässä sarjassa oli monia muitakin tällaisia, että kanjeilla lukee kaukosiirtolaite, mutta furiganalla siinä luki lentokone ja muuta tämmöistä. Millä pystytään toisaalta luomaan tiettyä futuristista fiilistä, mutta kuitenkin ankkuroimaan tämä sanankäyttö sellaisiin asioihin, mitkä on ymmärrettäviä kaikille lukijoille. Ja se on kikkailevaa, mutta siinä on oma viehätyksensä. Tällä lailla voi tosiaan sanoa esimerkiksi koodia loitsuksi tai voidaan sanoa jonkun hahmon nimi vaikkapa, mutta sitten siinä vieressä lukee ääntämisohjeena tarpeeton asia, jotta voidaan alleviivata sitä, miten halveksuvasti toinen suhtautuu siihen. Nämä on asioita, jotka on tosi siistejä 15-vuotiaiden mielestä ja niillä ei ole mitään tekemistä oikein sivistyneen kirjallisuuden kanssa, mutta niin. Ja lisäksi se mahdollistaa sen, että hahmot puhuu sujuvasti ja luontevasti kuitenkin, mutta siitä huolimatta me pystytään lataamaan sanat täyteen informaatiota sarjan maailmasta. Ja nyt meillä alkaakin tässä hiljalleen olemaan kaikki aiheet läpi käytynä, joten miten me voitaisiin loppujen lopuksi niin kuin johto päättää tästä kaikesta. Monesti kuulee sanottavan, että manga-dialogi on puisevaa tai kliseistä tai huonoa. Tai että ranobe-sarjat on huonosti kirjoitettuja ja niistä tehdyt anime-sarjat on vielä huonompia. Tai että anime itsessään on huonosti kirjoitettua tai mitä tahansa. Ja tällaisessa tapauksessa kannattaa kuitenkin ottaa huomioon aina se,
että nämä teokset on kaikki kirjoitettu kielellä, jossa kielenkäyttöön tulee persoonaa ja luonnetta ja toisaalta myös syvyyttä ja lisäinformaatiota. Niin kuin esimerkiksi nämä kaikki puhuttelupäätteet, jotka kertoo hahmojen välisen tuttuuden asteen tai kertoo asioita hahmojen välisestä hierarkiasta tai niiden puutteesta, joilla voidaan tosiaan luoda myöskin ylimaallisia hahmoja, jotka ei noudata näitä normaaleja sosiaalisia normeja. Tai me voidaan luoda kuvaa vanhasta maailmasta, tai me voidaan antaa lisäinformaatiota tällaisten hassujen lukutapojen kautta. Ja kaikki tämä tapahtuu sellaisina asioina japanin kielessä, joita joko voi kääntää muille kielille tai sitten ei. Ja yleensä ei, ja se vaihtelee vähän, että puhutaanko me suomesta vai englannista vai mistä me puhutaan. Monet nämä asiat on sellaisia, mitä ei esimerkiksi Suomessa ole olemassa. Ja sitten kun me tällä lailla kirjoitettua teosta, japaniksi kirjoitettua teosta, käännetään muille kielille, niin joidenkin keskustelujen tai hahmojen reaktioiden logiikka saattaa välillä hukkua kokonaan. Ja tällöin viihde saattaa alkaa vaikuttaa huonommin tai tylsemmin tai lapsellisemmin kirjoitetulta kuin mitä se oikeasti onkaan. Ja ihan turha. Mutta ei siinä sitten muuta. Kiitos ja pitäkää hauskaa desukoissa.